Koita puhua. Joo, puhun. Kuuluuks? Kai... Ootas. No aivan sama, tehdään nyt tää. Niin, eli kannattaisi tulla tänne. Tää on erittäin hyvä servu. Ja... Täällä kannattaisi tulla. Täällä ollaan tosi reiluja ja tällaisia. Toi mehuja on ainakin. Se on timanttia ja kaikkea. Niin, ja sitten... Ja sitten täällä on vaikka mitä hauskaa. Tällaisiakin. Ja toi antaa rikkoneita ja tällaisia. Eikö? Ei anna. Antaapa. Ei anna. Mun anto. Joo. Niin. Ja tälleen niin. Kannattaa tulla tänne. Mutta mä laitan sitten noi tekstiin nämä IP:t ja nämä kaikki. Ja tälle. No sinne ei tuu. Niin. Watercraft. Niin. Zappa.org. Mutta. Niin. Ei tämmöstä täällä. Mutta mä lopetan varmaan nyt.